Hyvä. Olisiko nyt se pinkki, Ville? Nyt se pinkki. Mä olen päättänyt, että tänä iltana tulee pinkit tuplana. Neljän kimpat siellä alhaalla, vaan on harmi, eikä tuhoamista saada. Eipä. Nyt se pinkki tulee. Sinistähän siellä on jonkun verran. Tuleeko siniset? Ei kun ne... Eihän ne kun noin ne vihreä. Eipä. Et kai sä nyt karkkaa kaivan vielä sieltä. Hetkinen. Muutos tulossa muuten. Tarvitaanpa pinkit siihen vielä. Olisi muuten aika maagista. Ei tää nyt tarvitse pinkkiä päälle vielä, mutta otetaan vasta ehdottomasti. Ja heti seuraavalla spinillä tulee Big Win. 14 vihreitä päräytti nimittäin. Heti seuraava spinni. Hyi. Nyt pojat on muuten... Nyt on sykkeitä. Mä tärisen ihan vieläkin tuosta tuplapinkkeestä. Mä tärisen täällä. Mut se kai on sallittua varmaan. Karka tuli, mut nyt ei oo kyllä, ei oo tota ihan mahdottomia voittoja tuloillaan, mut tota eipä toi nyt haittaa. Hyi. Hyi, että minä joka toi, että elää nyt, että tulee sieltä meillä normaali pingitsa. Huhhuh. Hei, mitä? Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu, jätkät, ihan oikeesti? Salka on kohta 4 000. Siis, mä tarisen täällä. Ihan oikeesti mä tarisen. Ei. Sitten tarvitaan toinen paisi, miltä minä putkeen. Tuli. Annapa siihen pinkki viiruli. Minä sanon sille, että hei. No ei ihan antanut pinkki viiruli. Siis tupla pinkit. Joo. Nyt on nimittäin, tässä ei ole ihan oikeasti mitään järkeenä. Tässä ei ole mitään järkeenä. Ei mitään järkeä. No. Huh.
Siellä on kohta palaa se 4 000. Kyllä, kyllä.